No niin, terve, se on kaikille, se on Temetsu täällä, tervetuloa seuraamaan 10. osaa Sprocket Bank läpipeluuta, jatketaan. Mä alan nauttimaan sitä niinku välittömistä aloituksista. Kumpa Rivetic Clank saisi vaihekvartsin korjattua? Mutta menemme Torren neloselle, että ne saa Rivet ja Clank sitten korjattua sen kristall, kvartsi, kristalli hommeli. Mitenköhän Rivetillä menee? No eiköhän, se kohta selviä. Ainakin tämä tehtävä on suoraviivainen. En tiedä sun ulottuvuudesta, mutta täällä mikään ei mene suunnitelman mukaan. Improvisoinnin taidon oppii nopeasti. Olen myös oikein taitava improvisoimaan. En malta odottaa, että näen sun toiminnassa. Viedään vaihekvartsia korjattavaksi. Toivottavasti korjaaja on niin pätevä kuin Mordit sanoi. Niin. Sitä minäkin toivon. Hetkonen, Torren Nelo. Eikö se ollut Crackin toimessa, missä oli Alistair Asimut? Kuulostaa ainakin nimi tutulta. Taitaa muuten olla. Me tarvitaan kyllä Rivetille joku armor. En mä vitti käyttää saman tämän Ratchetilla. Varmaankin. Ryöstöretken takia. Tällaiset paikat houkuttelee lainsuojattomia. Tai merirosvoja. Ahaa. Ehkä joku paikallisista bullareista tietää, missä hän on. Heillä on paljon tietoa alueesta. Toivottavasti ne ovat ystävällisempiä kuin minun ulottuvuudessani. Oho, kultapultti heti tähän alkuun. No niin. Kylläpä kiiltää. Oh. Seis! Elikkä tuonne päin. Ah, tää liikkuvuus on niin hyvin tehty. Tietääkö kukaan, mistä me löydämme korjaajan? Taitavat olla varovaisia. Niin, olemme tämmösiä muukalaisia muutenkin. Kukaan ei ollut puhua meille. Aha. Oh-oh. Miksi mä tohon voi hyvätä? Ois vähän nopeampaa. Tää Torren Nelonen on varmaan ainut, joka niinku... Oletan nyt, tässä on se Crackin tai mistä se välistynyt planeetta tai se, mistä me löydettiin se edes. Varmaan korjaamassa juttuja. Mutta se on nyt ainut tuttu planeetta, mikä on tullut vasta. Muuttomoiset blizzardit ja tommoset, niin ei kyllä yhtään tuo mieleen mitään. Ainakin nämä tyypit on samoja, mitä oli siellä Torren Nelosilla, niin tämä näyttäisi olevan just semmoinen. Hei, tossa on sodanjulistin suhinatireet. Tuossa on se Kimmo tuossa hommeli ja tuon se törmelti ja tuon se sähkytti. Mikä, onko tuo joku uusi? Mä en ainakaan muista, että meillä olisi tommoista. Ja tuokin näyttää uudelta. Onko meillä uutta asetta? Suhinaterä! Näkee 30 tonnia, fuck! Mä luulen, että tästä ei olisi tässä, mutta onneksi on. Mun lemppari on se. Let's go. Mä kyllä ostan tuon seuraavaksi. Fuck you, jäänapsas. Mikä tää on? Pommittaja. Yritätkö jo kurkia tulevia? Pommittaja sodanjulisti. Tää taitaa olla uusi. Sodanjulisti on vanha tuttu. Noin. Uusia turisteja? No, tervetuloa galaksin kruunun jalokiveen. Pitäkää hauskaa. Tistikö te monolle tarkoittaa paratiisia romukielellä? Onko korjaaja tällä planeetalla? Hän todellakin on! Mahtava tyyppi, ihan paras. Ja sinkku, jos kumpaakaan teistä kiinnostaa.
kysymme, että hän osaa korjata vaihekvartsin. Vaihekvartsin, rojukvartsin, minkä vain kvartsin, mitä tahansa! Mutta, meillä on ollut ongelmia piraattien kanssa, joten pyysimme häneltä apua, koska hän on iso tyyppi, kuten tiedätte, mutta murskattua niitä muutaman päivän hän vain hajosi. Ehkä voimme korjata hänet. Te kaksi näytätte siltä, että voisitte suoristaa hänet molonotilaisessa minuutissa. Mutta reitti hänen luokseen tuhoutui piraattihyökkäyksessä, joten tarvitsette laattalingon. Ai niin, laattalingon. Näin sellaisen luottamossa tuonnempana. Teillä kävi tuuri. Siellä se hetkonen, missä sen on? Lähdetkö tän jälkeen Ratchetin kanssa sinne lompaksien ulottuvuuteen? Mahdollisesti, mutta Ratchet epäröi. Ehkä hän pelkää, että... Hetkinen, siis pelkää? Miksi? Sitä on vaikea selittää. No, jos hän ei halua lähteä, mä lähden! Please, toivottavasti seuraavassa pelissä niin kun... mentäs tutkimaan vähän noita. Sinne lompaksien ulottuvuut, please. Ei se niinku tarvi olla sitä, että Ratchet vaan niinku jää sinne sen perheen kanssa, kunhan hän edes tapaisi. Siinä olisi muuten idea seurattelua, ei se varmaan tässä tuu, koska me... Tässä on just se juttu, että pysyä tänne Farius ja korjata tää ulottuvuus repeämään hommeli tässä, niin... Ei se kyllä tässä tuu tapahtumaan. Mutta mä oon jo niin pitkään toivon, että me tutkittais sitä lompaksen ulottuvuutta. Ja nyt olisi niinku seuraavalle pelille oikein hyvä niinku mahdollisuus. Uppis. Jeez. Mikä suunta? Meillä on kaksi suuntaa. Tuota tällaisen, minä mä pitää mennä. Mutta eihän sinne pääse mitenkään. Ei näköjään. On aika improvisoida. Hetkonen. Tuo vielä tuon. Ilmeisesti on joku kristalli, joka pystyy kait muuttamaan meidät toiseen ulottuvuuteen. Vai onko tää sinne meidän pitää mennä eka? No. Tää näköjään oli tämmönen sivupaikka. Päästääks me muka ton kuilun yli laattalingolla? Sehän on valtava! Niin. Enkä minä oikein pidä sen nimestäkään, mutta meidän on etsittävä sel... Tää on hei, kultahutti! Nyt hypätään! Taas tulee yksi! Sulattalo on aika erikoinen paikka laatta. Tähän pitää todella jännää ääntä, kun me grindataan. Niiden hiljattaiseen takaisinvetoon. Se taisi liittyä jotenkin selkämurtumiin. Voi sentään. Siistiä! No, sitten tänne. Tuossa on repeämä! Tää vie kultapultille vai mitä? Eikö viekin? Vai onko se repeämä vien? Oh god. Nyt tulee hyppy! Please. Sano nyt. Voi voi! Tämä raidejärjestelmä vaikuttaa hyvin vaaralliselta. Pidä kiinni! Tää vie suoraan sulattavuun! Mä opetan next levelä nämä. Että päädymme sulatettaviksi. Se repeämä olisi ollut varmaan sinne kultapultilla menevä. Kun se oikein mainitsi, hei tossa repeämä. Mä että se on se, minä mä pitäni. Voi ei. Ohoi, ohoi, ohoi. Aikamme kai tavittaisin. Kaik ryöstetään, huolet heitetään. Korjaaja mennytä on. Katsokaa, toverit, tämä näyttää
jopa oleelliselta. Kuotalo on näköjään jälleen saattanut meidät yhteen. Ma petit, Rive. Kohtalo kai tykkää siitä, kun sun takamusta potkitaan, Pierre. Aaaaah! Joho! Piraattikamut! Hyökäykset! Okei. Merirosvot ryöstelevät romumetallia. Toniko nää suoraan tähän kilpiin vai? Okei, ei toinen mene. Kannattaisiko hyödyntää tätä etulyöntiasemaa? Hyvä idea! Ilmet pystyy miehet! Suojakilpiä! Täytyy näköjään käydä luovat. Jos me tehdään teistä vaikka... Teetään tätä. Kama osu nyt siihen. Ihailen taistelutyyliäsi, Rive, mutta olisitko nähnyt ohjaajan? Mikä voima! Hankala, hän meni rikki! Höpötitkö hänet hengiltä vai mitä kävi? Olisi iloista kunnia siitä, mutta... Hei, ustas. Tässä on meidän. Okei. No, minä yritin tehdä haamupyräyksen. Miten näitä tapahtuu? Eikö tää mukaan auta? Oho. No ei mukaan, ei. Nää on vaikeeta. Mä en oikein tajusta taktiikkaa nyt, miten tää... Mikä on silleen kätevä. Mikä tää on? Saatiin laattalinko. Nyt vaan ylitetään toi merirosvo ja kuhiseva rotko ja etsitään korjaaja. Nyt ei sitä tehdä. No nyt on. Mun selkäranka! Hep on virhe tulla merirosvojen... Miten ei mukaan osunut? Hetkonen. Ahaa, joo. Se, no, siinä on se reikä siinä kilpissä. Ilmeisesti se oli se juttu, että me pitää ampua tuohon reikään. Täynnä rojua. Mitä he toivovat löytävänsä täältä? Mikä olisi parempi paikka löytää aarteita kuin rojua? Mä en ole vielä käyttänyt tuomiohanskaa, olisi äsken voinut jo käyttää. Paljon nää ottaa oikein. Taas mennään. Se lomba kukottaa meni kattu! Nyt on se aina. Ei anneta sille arvoa! Hoitakaa nyt. Mä en oo tätäkään tän porahuttaa, mutta... Joo, naura sinä vaan. Ah, justiin se loppu luodit. Tänä tilanne ei ole niin kriittinen vielä. Vielä lisää. Montako merirosvoa Pierrella on? Mitä kun tapella vaan näitä vastaavaa? Nää menee kyllä aika nopeita. Me pärjätään kyllä ihan hyvin omillammekin. Tästä. Ampu tulee. Nimittäin tuuli on hanska. Onko koskaan käynyt mielessä, että satut mun tielle?
kuin tämä tarinan sankari. Jäle, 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 kaikki! Tani Satisfy heittää tuon vasaran noitten naamu. Haluatko mä syö, Rivet? Haluatko ehkä uuden tanssipärin? Nyt tulee iso kaveri vai mitä? Miten minä arvasin tämän? Aiommeko me tanssia? No emme! Autsista. Levy. No, täällä kaksi. Okei. Siinä kuinka kauan kestää, että me päästään jo tähän asti. Ah, no, no. Se oli siinä. Ei mulla ole sinne heltä. Laivan jättämistä. Ehdotus huomioitu. No niin, se meni. Hienoa pulttikasa. Toivottavasti en näe merirosvoja enää ikinä. Laatta lingolla pääsemme korjaajan luo. Tervetuloa kulta. Katsele ihan rauhassa. Eli tämän pitäisi päästää meidät tonne. Joo, let's go. No ei se kyllä yllä tonne asti, mutta lähemmäksi sitä. Pakko myöntää, etten odottanut korjaajan olevan jättimäinen robotti. Ehkäpä hän on kiltti jättiläinen, kun ei taistele merirosvoja vastaan. Kokemukseni isoista roboteista sanoo muuta, mut katsotaan. Tule tommonen. Onko se joku salaa? No, eipä se nyt niin tärkeä muutakaan ole. Okei. Okay. Ei, taas väärin. Mierda!
sitten, mutta ne aikovat korjata korjaajan. Antakaa niille nopea kuolema! Tulttamaksassa edetä jouduimme upottamaan laivamme! Hakelkaa silmuksina! Okei. Täällä on hyvä suoja! Ja taitaisin päästä täältä kiertämään sivustaan! Eikö to? Tämä on näkyy vetee kestä ikuisesti kumminkaan. Lähetä vaan joukkoja pieränä! Puk. Älä oottele, että sinut alat taistelemaan itse! Arvasin, että teidän tykäryisen upottaminen on turhankin helppoa! Harjaajan korjaaminen on mennä hölmön hommaa! Ai, se oli noin lähellä. Lopetin kuuntelemisen. Miten voi jatka ilman parasta vihollistani? Mitä? Osu mukaan. Se loppuu siihenkin, kun se ottaa iskuun tuo kilpi, että se kuluttaa siinäkin. Mitä on kovin hyviä tässä? Aha, minua mulla on heidän mokin. Mulla on vain tämän operaation kasvu. Näköjään hyppii noiden perään. Ehkä viesti menee nyt perille Pierrellekin. Taso 4. Ei mene. Wow. Okei, okay, sitten menoksi. Se nyt noin tykkää! Ja... No viimeistä löyt näin. Hei, mene! Noin. Mitä jos? Vaihe kvartsia ei voikaan korjata. Sit me ollaan pahassa pulassa. Mut turha sitä nyt on murehtia. Okei. Okay. Tuonne. Heittää mut ennäkin tuonne. Onko tää joku sivuikku täällä? Toivottavasti. Ameboide. Mitä? Seuraako ne? Nää tuomiohanska-apurit mua tänne. Näet käteen. Okei, tuonne ei päästä. Se olikin näköjään tämmönen. Miten me päästään takas, ei kuule tuolla ripeä. Noni. Ah,
Ja sitten taas grindaamaan. Täydellistä. Sammutettiinko hänet, koska hän meni rikki? Täällä ei ole mitään. Korjaajan virtakytkin. Onko se näin helppo, että voit tosta tätä väännetä, niin se on korjattu? Tää. Vähän möreämpi sen. Taisin saada idean. No on pelkkänä korvana. Niin, mikä se on se idea? Olen rikki! En voi korjata! Minua ei voi korjata! Ne on ollut kyllä luovia tässä kenttäsuunnittelussa. Ymmärtämään, että olen yhä Clank. Olen huojentunut. Kun hullardit pyysivät suojelemaan, se avasi silmäni monille rikkoutuneille asioille. Niin, monille. Ja sinä ahdistuit. Koska korjaaminen on mahdollista, kaikkea ei ole menetetty! Miten voin koskaan korvata tämän teille? Voitko korjata tämän? Kiitos. Annoitte juuri vanhalle jättirobotille toivon lahjan. Minun tässä pitäisi kiittää teitä. Oliko se noin helppo? Mä sanoin kyllä ton viimeksi kun. Palataan alukselle, Jouko. Se
saatiin se dimensionaattorin runko. Anteeksi, hetkinen. 24. En kyllä osata. Mä suihinnatelet. Pakko. Suihinnatelet sitten. Noin. Puhutaanko vähän siitä, että sä pelastit mut äsken? Pelastinko? Kyllä vaan. Taidat olla luonnonlahjakkuus täälläkin. Kiitos, Rivet. Kiitos, Rivet. Okei, mennäänpä nyt. Ja suoraan alukseen. Oh, noin. Paljon tässä on mennyt aika. No, kohta 40 minuuttia, eikö tää ole ihan sopivan pituinen. Elikkä, jatketaan seuraa kerralla. Kiitos, kun katsoitte. Nähdään, se on mun puolestaan ensi kertaan ja moi moi.